Somessa on levinnyt äänestys, jossa kysytään, ketä ilman Suomea olisi parempi paikka elää. Viidestä eniten ääniä saaneista henkilöistä kolmesta on tehty katoamisilmoitus. Jos se saa viis jäämättä kiinni, niin miksi se lopettaisi siihen? Koska sä autat meitä, Sorjonen. No sanoit tapaan Sorjosen. Oletin nyt toisen Sorjosen. Mä tiesin sen vaaran, mutta mä tein sen silti. Sä et voi syyttää tosta ittees. Eikö tää poliisiasia? Sä oot aina halunnut tietää, että mitä mä teen työkseni. Mä en tee tällaista. Tuomari on tosiaan lähellä, mutta ei sillä tavalla kuin siellä luulet.